Ja sen takia me tullaan tähän, että se on myös välittämistä, että esihenkilö ottaa sen puheeksi eikä jätä sitä ihmistä yksin. Koska mitä pidempään se tilanne jatkuu, niin se on sille ihmiselle tosi vaikeaa ja tosi raskasta. Se pilaa sitä kautta, että esihenkilö ei puutu siihen. Ei sitä kautta, että se henkilö alisuorit, vaan sitä kautta, että se esihenkilö ei puutu. Silloin muut ihmiset siinä työyhteisössä ympärillä saa semmoisen kuvan, että aha, täällä ei ole väliä, miten sä teet työs ja suoriutko sä. Eli ei se alisuoriutuja pilaa sitä, esihenkilö pilaa sitä. Kyllä. Tai sitten jos työyhteisössä jopa tiedetään, että ihmisillä menee huonosti vaikkapa henkilökohtaisessa elämässä, niin eikö toi esihenkilö nyt niin kuin välitä tästä ollenkaan? Tervetuloa Liftcastin pariin. Minun nimeni on Taneli Rantala. Ja tämän jakson vieraana meillä on Anne Nahkala, erittäin kokenut valmentaja ja organisaatioiden kehittäjä Lifterin tiimistä. Annella on yli 25 vuoden kokemus yritysmaailmasta johtajana, esihenkilönä, konsulttina ja yrittäjänä. Ja viimeisen vuosikymmenen hän on valmentanut johtajia, esihenkilöitä ja tiimejä ympäri Suomen. Tänään puhumme alisuoriutumisen johtamisesta, siitä miksi esihenkilön on niin vaikeaa, mutta samalla niin tärkeää ottaa alisuoriutuminen puheeksi rohkeasti ja ajoissa. Ja siitä, mitä alisuoriutuminen todellisuudessa tekee ihmiselle itselleen. Miten psyykkinen kuormitus kasvaa ja mieliala laskee. Ja miten se voi heijastua myös koko työyhteisöilmapiiriin. Tervetuloa Anne. Kiitos paljon, Taneli. Nyt ollaan kyllä tärkeän aiheen ympärillä ja haastavan aiheen ympärillä, josta mun mielestä ei puhuta tarpeeksi. Niin ollaan. Oletko sä kokenut tämän samalla tavalla? Olen. Tosi tärkeä ja ollut tässä viimeiset ajat entistä tärkeämpi suomalaisissa organisaatioissa, että kyllä siitä puhutaan ja asiaa mietitään, mutta ei vieläkään tarpeeksi. Ja tarpeeksi tarkoitan ehkä sitä, että no vaikka nyt tämmöinen, voidaan ostaa valmennustalolta niin kuin suoriutumisen johtamiseen ja näin poispäin, mutta se, että miten se sitten niin kuin menee sinne johtamisen esihenkilötyön arkeen, niin siinä mä näen, että ei tehdä vielä tarpeeksi. Kyllä. Joo. Ja mun mielestä näitä niin kuin kaikkia näkökulmia ei käsitellä tarpeeksi. Tänään totta kai puhutaan erityisesti sieltä niin kuin johtamisen esihenkilötyön näkökulmasta, mutta mun mielestä on tärkeää ottaa myöskin se yksilön oma näkökulma esiin ja se työyhteisön näkökulma, koska eihän nämä niin kuin ole millään tavalla irrallisia toisistaan. Ei, sä oot ihan oikeassa ja se on varmaan semmoinen niin tasapainon hakeminen, että on niin kuin ne yrityksen tavoitteet, mitä pitää saada aikaan, asiat, mitä pitää saada aikaan. Ja sitähän johdetaan ja siihen liittyy suorituksen johtaminen ja alisuoritumisen johtaminen. Sitten on ne ihmiset. Ja oma kokemus on, ja mitä mä ajattelen, että tämä ei ole kauhean suoraviivasta aina löytää se linkki tai löytää se tasapaino. Että mä niin kuin itse koen, että jokaisessa ihmisessä on potentiaalia. Tuleeko se sieltä esiin? Alisuoriutuminen voi johtua siitä vaan, että sitä potentiaalia ei oikealla tavalla hyödynnetä. No missä se sitten johtuu? Ihminen ei ehkä itse sitä tunnista tai saa sitä hyötykäyttöön. Esihenkilö ei tunnista, jolloin se katse voi olla jossain semmoisessa asiassa, mikä ei itse asiassa johdakaan sen niin kuin henkilön tekemisen ja suoriutumisen parantamiseen. Se ei olekaan siellä ehkä oikeassa asiassa. Niinpä. Kyllä, tämä on tosi monisyinen asia ehdottomasti. Pakko vielä tätä niin kuin trendiä vähän kysäistä, että suorituksen johtamisesta, mä näkisin, että se on jotenkin niin kuin kuuma aihe ja siitä me ollaan valmennettu siitä ihan valtavasti viimeisien vuosien aikana. Musta tuntuu, että korona-aika jotenkin nosti sen vielä, että nyt niin kuin pitää
keskittyä tähän ja sitten toisaalta nämä taloudelliset paineet monissa organisaatioissa myöskin vähän sitten niin kuin inhimillisyys ja tuottavuus, tuloksellisuus halutaan paiskaamaan kättä. Alisuoriutuminen totta kai osa sitä suorituksen johtamista, mutta näet sä, että alisuoriutumista on jotenkin erityisen paljon nykyään verrattuna aikaisempaan? On. Mä en siis sano, niin kuin, että onko sitä enemmän kuin ennen, mutta sitä on paljon. Ja nyt mä en tarkoita tällaisia, että ihmiset on huonoja, että he tekevät työnsä huonosti. Se, mitä mä huomaan monissa toimialoilla ja organisaatioissa, on se, että koska on haettu uudenlaisia keinoja kasvuun ja tuottavuuteen, joka tarkoittaa silloin sitä, että ihmisten niin kuin toimenkuviin ja tehtäviin tulee uudenlaisia odotuksia ja elementtejä. Ja tämä on esimerkkinä tämmöinen, mikä on tosi monella toimialalla, että jokainen, joka kohtaa asiakkaan, tulisi suositella ja myydä lisää. Tämä näkyy meidän kaikissa, siis on se nyt joku myymälä, on se apteekki, on se teleoperaattorin asiakaspalvelu, mikä tahansa. Kaikille on tullut vähän tämmöinen niin kuin vaatimus myynnistä. Ja tämä on uutta. Mutta tämä liittyy siihen, että suomalaiset organisaatiot hakee sitä kasvua ja hakee sitä tuottavuutta per, eikö niin, työntekijä? Tai per joku toiminnan ja prosessi. Ja tämä jo on esimerkiksi johtanut siihen, että siellä on sitä alisuoriutumista, että koska ihmiset ei välttämättä pysty niin kuin mukautumaan niihin uusiin odotuksiin, niille ei välttämättä ole sellaista osaamista. Sitä osaamista ei ole ehkä kehitetty tai oikealla tavalla valmennettu, tai he ylipäänsä se persoona ei istu siihen, että muistan nyt aina suositella myydä lisää. Tämä nyt on vaan hyvä esimerkki, koska mä näen joka paikassa. Niin sitten siellä on sitä alisuoriutumista. Kyllä. Mennään itse asiassa siihen nyt samaan tien mun mielestä tärkeä mennä, että mitä tämä alisuoriutuminen ihan oikeasti tarkoittaa? Miten sitä voi määritellä? Se helppo ja klassinen on se, että jos niin kuin työntekijöille on määritelty tosi selkeät mitattavat tavoitteet, niin siitähän nähdään se, että suoriutuuko henkilö. Eli tuleeko niitä niin sanottuja suoritteita, mikä se onkaan sit siinä niin kuin tehtävässä niiden tavoitteiden mukaisesti. Mutta sitten on monissa tehtävissä ei välttämättä ole mitattavia tavoitteita, tai niitä on jonkun verran, ne ei tavallaan täytä sitä koko työnkuvaa. Että ne on tämmöisiä niin kuin odotuksia, vaikka että henkilö niin kuin panostaa tähän asiaan, kehittää tätä asiaa, vie tätä asiaa eteenpäin. Se on niin kuin yksi alisuoriutuminen. Jos ei ne asiat menekään, jos ei ne etenekään, jos se henkilö syystä tai toisesta ei vie niitä asioita eteenpäin tai ota niin kuin itselleen niitä fokukseen. Mutta sitten on muita alisuoriutumisen piirteitä. Käyttäytyminen. Eli miten mä käyttäydyn siinä omassa työyhteisössä ja niin kuin oman työyhteisön sisällä, sidosryhmien suuntaan, asiakkaiden suuntaan. Koska aika monessa paikkaa kuitenkin on niin kuin määritelty näitä, että vähän niin kuin, mitkä on meidän arvot, miten me halutaan, että meillä käyttäydytään, mitkä on vaikka meidän työyhteisön, meidän tiimin pelisäännöt. Niin kuin esimerkki tämmöisestä käyttäytymisestä voisi olla vaikka se, että kuuntele muita, anna tilaa, älä puhu asiakkaan päälle, jos sä oot tämmöisessä niin kuin asiakastyössä. Niin, eli se on jo niin kuin tietynlaista alisuoriutumista. Että ei... Se hyvinkin voi olla alisuoriutumista, joo. No sitten ehkä menee myös siihen niin kuin laariin, mikä on niin kuin helppokin todeta, että jos on tietyt toimintaohjeet ja ei noudata niitä. Että meillä on sovittu, että nämä asiat hoidetaan näin. Ja ne on ihan selkeästi niin kuin määritelty, ne on selkeästi kirjattu, ne on käytetty kaikkien työntekijöiden kanssa läpi, jos ei noudata niitä. Ja niitä voi olla hyvin erilaisia riippuen taas sitten niin kuin työtehtävästä ja mitä se organisaatio tekee. Eikö niin joissakin organisaatioissa on ihan tosi kriittisiä, jos puhutaan jostain
sairaanhoidosta tai tämän tyyppisistä. Joissakin voi olla enemmän tämmöisiä, että meillä kuuluu nämä asiat tehdä näin. Jos ei noudateta niitä toimintaohjeita. Kyllä. Ja tästä tulee sitten vielä yksi mieleen, mikä ei päde niin kuin kaiken tyyppisiin töihin, mutta joihinkin. Koska tämmöisen keskustelun kävin yhden asiakkaan johdon ja esihenkilöiden kanssa. Tai itse asiassa parinkin on tullut tämä esiin. Mitä jos henkilö ei pukeudu ja huolehdi omasta hygieniastaan sen niin kuin tehtävän mukaisesti? Ja nekin on usein niin kuin ohjeistettu. Varsinkin jos olet jossain asiakastyössä, että sä kohtaat asiakkaita, että sun niin kuin pitää olla siistiä hygienia kunnossa. Ja me tiedetään, että jossain tietyissä ammateissa niin kaikki niin kuin lävistykset ja sormukset pitää ottaa pois, kun työvuoro alkaa. Esimerkiksi noissa pikaruokaketjuissa. Että siellä on ihan nämä kaikki Mäkkärin, Burger Kingin niin kuin työntekijät ohjeistettu siellä toimipisteissä ja varsinkin niin kuin nuoret, että kun sä tuut töihin, sä oot käynyt suihkussa, sun hiukset on siistit, sulla ei ole lävistyksiä, sulla ei ole sormissa mitään eikä ranteissa mitään. Niin sitten tämähän on myös alisuoriutumista, jos ei noudata, että niillä on sovittuja ohjeita, mutta nämä on ne hankalia. Tämä on yksi, minkä esihenkilöt kokee tosi vaikeaksi. Tämä käyttäytymispuoli ja sitten tämä tämmöinen niin kuin toimintaohje, että liittyy sitten ihmiseen niin kuin hapitukseen ja siisteyteen. Niin. Jotenkin monessa tapauksessa saattaa jopa miettiä niin, että tämähän on mun henkilökohtainen asia. Eihän tämä liity siihen työhön. Ja niinhän se monessa muussakin asiassa on nimenomaan se sun henkilökohtainen elämä taas koskettaa sitä työtä ja työelämää ja onnistumista siinä työssä. Tämä on kyllä aika vaikea. Pakko kysyä vielä tuosta niin kuin tavoitteiden saavuttaminen ja sitten ehkä versus tavallaan ne aktiviteetit. Vaikkapa myyntityössä, nostatko sä sitä puhelinta, kuinka paljon sä soitat jne. Ja sitten kuinka paljon sä itse saat vaikka tulosta sitten sitä myyntiä aikaiseksi. Voiko nämä molemmat olla alisuoriutumisen niin sanotusti mittareita? Voi. Ja kyllä niin kuin myyntityössä klassisesti, niin kuin siinä ei voi seurata vaan niitä tuloksia. Niin, juuri näin. Että paljonko tuli kauppaa, vaan niitä aktiviteetteja, aktiviteettien määrää, aktiviteettien laatua. Ja sitten tietysti niin kuin, ihan niin kuin tässä myynnin putken mukaisesti, että siellä alkupäässä mitä ne aktiviteetit on. Että jollain tavallahan näitä pitää pystyä arvioimaan, että onko henkilö riittävän aktiivinen asiakkaiden suuntaan, markkinoiden suuntaan. Just näin. No, vielä määritetään tätä alisuoriutumista ja peilataan siihen sitä niin kuin tilapäistä ailahtelua. Milloin joku tämmöinen tilapäinen ailahtelu muuttuu alisuoriutumiseksi? Joo, hyvä. Eli tämä on sitten toinen kulma, on tämä niin kuin aikajänne. Että alisuoriutuminen on siitä, kun se on jatkunut pidempään. Eli se ei ole tämmöinen tilapäinen ailahtelu, joku poikkeama, vaan se, että sitä on jatkunut pitkään. No se, mikä on pitkään, se riippuu taas, mitä se organisaatio tekee, se työtehtävä. Mutta se on jatkunut ja vielä niin, että siitä huolimatta, että henkilön kanssa on käyty keskustelua, on otettu esiin tämä, on tuettu, on sparrattu, jotta henkilö niin kuin tavallaan kehittyy ja suoriutuu. Eli on tehty erilaisia toimenpiteitä yhdessä henkilön kanssa, niin kuin hyvässä hengessä. Niin jos mikään ei muutu, niin silloin me ollaan alisuoriutumissa. Voi ajatella, että siihen asti ollaan siinä niin kuin päivittäisessä arjen esihenkilötyössä, missä johdetaan ihmisiä, ihmisten suoriutumista. Mä en tykkää tästä sanasta suoriutuminen. Käyttäisin mieluummin sanaa onnistumista. Että esihenkilöiden tehtävä on niin kuin mahdollistaa omien ihmisten onnistuminen. Ja siinä kohtaa, kun henkilö ei ole suoriutunut pidemmän aikaa ja mitkään
toimenpiteet, keskustelut, tuki ei ole auttanut. Silloin siirrytään alisuoriutumiseen, johtamiseen. No vaikuttaako se syy, miksi tähän huonoon suoriutumiseen on päädytty? Että voidaanko sanoa, että vaikka se, että ei ole motivaatiota, on yhtä lailla alisuoriutumista kuin se, että on vaikka avioero meneillään ja ei pysty tekemään asioita. Onko se molemmat niin kuin alisuoriutumista? Tosi Totta kai vain. niin, hankalia tilanteita. Joo. Ja tässä me tullaan siihen, että tämähän ei ole mitään semmoista, tämä ei ole mikään mekaaninen prosessi, tämä alisuoriutumisen johtaminen tai ylipäänsä se onnistumisen johtaminen. Se on sitä esihenkilötyötä, jossa esihenkilön tulee tuntee alaisensa ja tietää, mikä se tilanne on ja käydä niitä keskusteluita, missä tulee sitten vaikka esiin, että mikä se on. Että onko se motivaation puute, että ei vaan niin kuin nappaa. Se on yksi tilanne. Onko se, että henkilöltä puuttuu jotain osaamista? Onko se, että henkilön persona ei välttämättä sovi siihen työhön? Näitäkin on. Ja se on ihan täysin inhimillistä. Otetaan vaikka se myyntityö. Se on hyvä esimerkki. Että millaisella tahansa persoonalla varustettuna hän voi olla hyvä myyjä. Että ei tarvitse olla se superekstrovertti. Että yleensä introvertit voi olla tosi hyviä myyjiä, koska he kuuntelee enemmän kuin puhuu itse. Mutta joskus se voi olla se työ niin vastoin mun omaa persoonaa, että musta ei ole siihen. Tai vaikka musta olisi siihen. Ja mä olisin ihan hyvä, mutta mä kuormitun. Ja sitten on näitä tilanteita, missä ihmisillä on niin kuin itsensä kanssa jotain. Eikö niin? Mullahan voi olla jotain, mikä kuormittaa mua. On siellä kotona, on niissä parisuhteissa, on avioero, lapsella voi olla jotain, omilla vanhemmilla. Totta kai kaikki tämmöistä vaikuttaa. Mutta mä näen, että se on esihenkilön tehtävä tietää, mitä niille omille ihmisille kuuluu. Ja silloin, kun siellä on joku tilanne, minkä takia henkilö ei pysty keskittyä, ei pysty suoriutumaan, niin se ei ole alisuoriutus. Silloin me mennään varhaisen välittämisen prosessiin. Ja toki me mennään, niin kuin varhaista välittämistä on myös ottaa se alisuoriutuminen puheeksi. Mutta ehkä tämä on niin eri tavalla. Tämä on niin enemmän sitä, että hei, miten me voidaan tukea sua. Voidaanko me vaikka niin joksikun määräajaksi niin helpottaa sun työtaakkoa? Eikö niin? Voidaanko me niin tuunata sen työtä, lyhentää sun työviikkoa, tarviiko niin jotain ekstra niin vapaata? Että nämä on niitä keskusteluita vaikka siinä avioerotilanteessa. Tarvitko työterveydestä tukea? Oletko itse ollut jo työterveyteen yhteydessä? Olisi varmaan hyvä, että saisi keskustelutukea. Mutta me ei voida ihmistä rankaista siitä, että tulee avioero. Tai joku muu henkilökohtaisen elämän kriisi. Se olisi täysin epäinhimillistä. Kyllä. Inhimillisyys on aika tärkeä teema mun mielestä ylipäätään tässä keskustelussa. Ja mun mielestä hyvä, että nyt tavallaan kun puretaan tätä, että mitä tämä alisuoriutuminen ja sen johtaminen tarkoittaa, niin päästään siihen, että eihän tämä ole mitään muuta kuin hyvää esihenkilötyötä ja johtamista, mutta että se on vaan siinä spesifissä tilanteessa nyt, että ne on edelleenkin niitä toimenpiteitä, että miten sä oot pulssilla sen sun johdettavan kanssa ja miten sä pystyt kommunikoimaan, tiedät mikä siellä hiertää tai mikä motivoi ja jne. Että se on kuitenkin niin sanotusti vain sitä. Se on vain sitä ja samalla tämä on niin kuin se alue, missä on tosi paljon kehitettävää vielä suomalaisille esihenkilöillä. Se semmoinen niin kuin inhimillisyys ja se, että taas riippuu tosi paljon toimialasta ja organisaatiosta. Hirveän paljon mä näen siitä, että esihenkilöt käyttää tosi paljon aikaa ja energiaa johonkin muuhun kuin niiden ihmisten johtamiseen. Eli että olen läsnä, kuuntelen, annan tukea, valmennan, tunnen mun ihmiset, luo sitä hyvää ilmapiiriä. Että niillä on näitä kalenterit täynnä kaikkea muuta. No sehän ei välttämättä ole sitten niin kuin esimerkiksi lähiesihenkilöllä itse aiheutettua, vaan sitten me tullaan tähän johtamisen rakenteisiin. Miksi
lähiesihenkilöillä on kalenteri täynnä jotain muuta kuin sitä, mitä heidän Mhm. kuuluisi tehdä. Mutta sitten on myös tilanteita, missä se organisaation kulttuuri on vähän semmoinen, että esihenkilöt mielellään käyttää johonkin muuhun aikaan. Mhm. Eikö niin, että tämä on niin vaikea asia, että tämä on kiva välttää? Sitä on kiva välttää. Mm. Taas päästään siihen, että hyvä johtaminen ja kiva johtaminen ei ole sama asia. Tämä just, kun puhutaan taas siitä, että tämä on niin inhimillinen asia, vaikea asia, niin helppo Joo. ajatella, että mä olen nyt ymmärtävä ja inhimillinen johtaja, esihenkilö, niin mä annan hänelle tilaa ja annan hänen niin kuin hoitaa tämän asian. Joo, toi on totta. Tämä on semmoinen ajatus monella. Mutta tässä me tullaan siihen, että joo, voi välttää esimerkiksi tätä suorituksen johtamista, alisuorituksen johtamista, koska se on epämukavaa niissä tilanteissa, kun siihen pitäisi puuttua ja ottaa puheeksi. Mutta voi olla myös semmoinen ajatus, että hei, mähän luotan mun ihmisiin ja mä haluan olla kiva. Ja tässä tullaan siihen tasapainotteluun, niin kuin tässä alisuoriutumisessa. Toisaalta joo, organisaation täytyy saada niitä tavoitteita, eikö niin? Muuten, eikö niin, viime kädessä, jos organisaatio ei saavuta, niin sitä ei ole työpaikkoja. Juuri näin. Mutta sitten samalla pitäisi olla tosi inhimillinen. Ja tämä on se tasapaino, niin mitä mä ymmärrän, että niin esihenkilö, niin itsekin kun olen esihenkilö, kun sit se on niin paljon kiinni, varsinkin nuorempana siitä omasta persoonasta, että mikä on sulle luontaista. Onko se luontaisesti semmoinen, joka menee sen paihin, mitä juttelee niiden kanssa ja tutustuu niihin, vai onko se luontaisesti enemmän semmoinen, että sä tykkäät katsoa numeroita ja tämän tyyppistä. Mutta sehän on ihan välttämätöntä, että jokaisella esihenkilöllä on ne molemmat puolet. Tavallaan se pehmeä ja sitten se lainausmerkissä kova. Kyllä. Ja sitten mun mielestä siinä inhimillisyysnäkökulmassa on hyvä myöskin muistaa, että se, että sä otat asian puheeksi ja juttelet siitä, puhut siitä ratkaisusta, niin saattaa olla itse asiassa just se inhimillinen asia tehdä ja tavallaan jollain tavalla ratkaista sitä, tehdä sen paremmaksi sille toiselle inhimillisestäkin näkökulmasta. Ei Kyllä. pelkästään niin kuin kovasta tulosnäkökulmasta. Ei. Mutta tässä me tullaan siihen, että iso osa esihenkilöistä, kun mä oon tehnyt tämän tyyppisiä valmennuksia ja prosesseja, niin jos niin kuin esihenkilöt kysytään, minkä ne kokee erityisen vaikeaksi tässä alisuoriutumisen ja suoriutumisen johtamisessa, niin sieltä nousee aina top 3 pelko siitä, miten toinen reagoi. Eli pelko siitä, että sieltä tulee niin kuin rekyyli, mitä sä tarkoittaa, että ei pidä paikkaansa, ei mulle annettu riittävästi koulutusta. Eli ne pelkää sitä reaktioa ja sitten ne jättää tekemättä sen. Vaikka se inhimillinen teko olisi ottaa se puheeksi rakentavasti. Että hei, miten sun menee? Mä huomaan näitä asioita, kerro mulle lisää, miten mä voin auttaa sua, mitä me voidaan yhdessä tehdä. Sulla on tosi mielenkiintoinen tausta mun mielestä tähän teemaan. Sä oot ollut konsulttimaailmassa pitkään ja sä oot nähnyt siellä paljon niin kuin huippusuoriutumista ja suoriutumista ja alisuoriutumista. Ja itse asiassa mehän ollaan tavattukin ensimmäistä kertaa, kun mä olin aloitteleva strategiakonsultti ja sä olit silloin jo johtotehtävissä siellä samassa organisaatiossa. Niin kerro vähän, että miten sun ajattelu alisuoriutumisen johtamiseen on jotenkin kehittynyt tässä vuosien mittaan. Joo. Äläkä nyt osta mua tikun nokkaa sieltä niin kuin alisuoriutumisen. en mä pystyisi edes. Ja mä mietin sitä itse asiassa tästä tänä aamulla ennen tätä. Että vähän se, mitä mä tuossa aikaisemmin sanoin, että vähän niin kuin täällä puhutaan aina siitä, että synnytäänkö hyväksi johtajaksi vai voiko jokainen olla hyvä johtaja. Jokainen voi olla hyvä johtaja. Mutta se, mitä se vaatii, on se, että sä tiedostat, miten sä toimit ja sä tietoisesti kehität itseäsi. Et jos mä mietin joku itse, niin kyllä siinä on mä oon ensimmäisen kerran esihenkilönä 26V vasta valmistuneena kauppatieteilijänä.
ymmärtänyt asiasta mitään, ihan rehellisesti. Mm. Että kyllähän niin kuin itse niin kuin kehittynyt tosi paljon koko sen niin kuin matkan aikana. Ja se, mikä mä koen itse, että oli mulle itse asiassa käänteen tekevää, oli itse asiassa, että mä kävin coaching-koulutuksen. Mm. Ja sitä ennen mä kävin tämän Tommi Hellstenin Ihminen tavattavissa 2 vuoden ohjelman. Ja miksi se oli käänteen tekevä, oli se, että niin kun tuli se niin kun vielä syvempi tietoisuus itsestä, siitä miten niin kun luontaisesti toimii, missä on ne omat sokeat pisteet ja ihmisen kohtaamisesta. Miten sä kohtaat ihmisen niin, että ihminen pystyy ottaa vastaan sen rakentavan palautteen, korjaavan palautteen, sen keskustelun niin kuin suoriutumisesta. Et esimerkiksi, niin kuin, no, me ollaan coacheja molemmat, eikö niin, se, että miten sä käyt keskustelua. Että tuoksa siihen se, että hei, tää homma ei mene maaliin, sä et suoriudu näissä, mitä sä aiot tehdä. Vai lähdetkö sä kysymään ihmiseltä, jotta siinä tulee niin kuin yhteinenkin ymmärrys siitä, että missä ollaan ja miksi on näin. Toinen käänteen tekevä niin kuin työkalu, NVC, puheeksi ottamisen malli. Eli non-violent communication. Non-violent communication. Mä kävin sen kauan sitten. Niin mä aloin käyttää näitä. Ja huomasin, että kappas, nämä keskustelut meneekin ihan eri tavalla. Ja se oli taustalla, mä muistan, ennen kuin mä kävin tätä NVC-koulutusta ja coaching-koulutusta, niin kuin muistan elävästi yksi tosi vaikea tilanne, missä henkilö ei suoriutunut ja asiakkaat tuli palautetta, että me ei pystytä toimimaan tämän henkilön kanssa. Ja kun mä otin sen puheeksi, niin se koko tilanne niin kuin räjähti. Se henkilö ei pystynyt ottaa vastaan sitä palautetta. Mä en varmastikaan osannut niin kuin oikealla tavalla esittää sitä ja käydä sitä keskustelua. Että tässä on niin kuin, musta kaikista tärkein on ne taidot ja ymmärrys, miten sä kohtaat ihmisen. Riippumatta mikä tilanne on. Vaikka se ihminen olisi käyttänyt töissä, niin miten? Onhan näitä Okei, alisuoriutumista itse asiassa voi olla sekin, että sanotaan, että tiimi menee tiimipäiville, johon kuuluu illanvietto, johon kuuluu alkoholia. Ja itse esihenkilö käyttäytyy huonosti, josta sitten äkkiä tulee organisaatiossa niin huomautus tai varoitus. Sekin ihminen on tärkeää, että hänet kohdataan ihmisenä. Siellähän voi olla vaikka kuormitusta jostain syystä, on niin kuin ylistressaantunut, mutta aina se, että me kohdataan ihminen ihmisenä ensin, että me ei niin kuin leimata, että toi on tommonen ja tää on nyt tehnyt näin ja tästä ei ole tähän työhön ja tämä henkilö ei suoriudu. Kyllä, juuri näin. No sit näinä niin kuin viime vuosina sä oot kouluttautunut tosi paljon myöskin niin kuin, terapeuttisiin prosesseihin, kognitiiviseen lyhytterapiaan, skeematerapiaan. Miten tämä on muuttanut sun näkökulmaa siihen alisuoriutumiseen? Paljon sekin. Se on tuonut taas lisää siihen, koska mä kävin näitä koulutuksia silloin, kun mä olin vielä niin konsulttiuralla. Ja sitten mä olin kuitenkin esihenkilö. Mulla oli semmoinen 7-80 hengen organisaatio vedettävänä ja sitten oli niin kuin isoja konsultointihankkeita, missä oli yli 100 ihmistä ympäri maailmaa ja erilaisia kulttuureja, erilaisia ihmisiä, paljon eri tiimejä, niin mitä sitten on tuonut se niin kuin terapiakoulutukset mulle, niin ne on taas syventänyt sitä ymmärrystä ihmisestä ja tuonut semmoista, että mikä tässä mahdollisesti voi olla. Että jos tavallaan oli oppinut se, että miten mä kohtaan, miten mä käyn keskusteluja, niin ne on rakentavia ja toinen osapuoli pystyy ottaa vastaan, että se ei niin kuin räjähdä käsiin, niin kuin esimerkkinä, niin tämä on tuonut sitä, että alkaa niin kuin ymmärtää, että siellä on niin monenlaisia juurisyitä siellä niin kuin taustalla. Ja itse asiassa niin kuin joillekin asiakkaille, kun mä oon kouluttanut tästä suorituksen johtamisesta ja puheeksi ottamisesta, niin mä oon itse asiassa käyty näitä läpi. Eli mä haluan tuoda sen kulman, että joo,
Alisuoriutumisen määritelmä on tämä, että se pitää olla niin kuin jatkuvaa. Siellä on nämä tietyt elementit, mitä alisuoriutuminen voi olla. Näin otat sen puheeksi, jotta siitä tulee niin kuin hyvä niin kuin keskustelu molemmille osapuolille. Mutta sitten mä haluan tuoda siihen sen ihmisen niin kuin psykologia, ihmisen psyykeen, että mikä se voi olla. Mitä ne on? Avaa vähän, mitä kaikkea siellä kirjossa voi erityisesti olla. No se voi olla just tämä, mistä aikaisemmin puhuttiin, niin kuin henkilökohtaiset elämänkriisit. Ja sitten siellä voi olla sun omat skeemat. Eli skeema on opitut haitalliset ajatus- ja toimintamallit, jotka on opittu varhaislapsuudessa. Ja meillä on kaikilla niitä, koska täydellistä vanhemmuutta ja lapsuutta ei ole, mutta osalla ne on tosi vahvoja. Siellä esimerkiksi on riittämättömyyttä, ylivaativuutta, itsensä mitätöintiä ja niin edelleen. Eli tavallaan tämmöisiä, koska meidän ihmisten persoonahan muodostuu geneettisistä luonteenpiirteistä ja sitten näistä skeemoista. 60-40 about. Ja nämä opitut mallit, meillä on ne koko ajan läsnä. Ne haitalliset opitut mallit, ellei me tiedostaa niitä. Eli siis tämmöiset ihmisetkin, jotka kokee riittämättömyyden tunnetta ja haluaa olla perfektionisteja jne, niin hekin voivat alisuoriutua. Hekin voi alisuoriutua, koska se voi olla, että se tekeminen suuntautuu johonkin muuhun kuin mikä se tehtävän fokus on. Koska mä haluan olla hyvä, niin mä teen sitä, missä mä oon luontaisesti hyvä. Itse asiassa tästä tulee esimerkki konsultointimaailmasta. Mulla oli yksi konsultti, on niitä ollut montakin, joka oli tämän tyyppinen. Hän oli pätevä, osaava, hän oli senioritasolta, eli heitä odotettiin esimerkiksi niin kuin, lisämyyntiä asiakkaille tai sitä asiakassuhteen luomista ja syventämistä, mutta se ei ollut hänelle luontaista, mutta se oli hänen tavoitteissa ja odotuksessa. Hän käytti tosi paljon aikaa tutkimiseen, erilaisen näkemysmateriaalin tuottamiseen, koska tämä yksi ei ollut hänelle luontaista, mutta koska hän on myös perfektionisti, kaiken pitää olla just priimaa. Ja se, mitä hän osasi, niin sitä hän teki, mutta ei sitä, mikä ei ole hänelle luontevaa. Huijarisyndroomasta puhutaan, eikö niin? Se liittyy näihin haitallisiin opittuihin ajatusmalleihin. Eli huijarisyndrooma on sitä, että mä en ole riittävän hyvä. Että kaikille paljastuu kohta, että mä en ihan oikeasti osaakaan mitään. Nämä ihmiset ylikuormittuja uupuu tosi usein, koska ne yrittää ihan hirveästi. Ne tekee enemmän kuin mitä kukaan heiltä odottaa. Koska se oma sisäinen maailma on se, että mä en osaa, mä paljastun. Että mun täytyy tehdä kaikkea joka suuntaan ja näyttää hyvältä. Eli tämmöisiä on ihmisillä. Näitähän on esihenkilöillä. Näitä mä oon pitänyt tämmöisiä niin kuin vertaisryhmävalmennuksia esihenkilöillä, missä me lähdetään, ei vaan se persoonaa Big Fivein kautta, vaan lähdetään tutkimaan näitä niin kuin haitallisia malleja. Sitten siellä voi olla no sit ihan se persoona, mistä aikaisemminkin puhuttiin, ne sun luontaiset vahvuudet, tyyppisiä niin kuin asioita. Ehkä näitä niin noita. Et näitä mä niin itse aloin ymmärtää, jolloin niin esihenkilönä pystyin entistä paremmin vielä niin näkemään sen taakse, mikä sen alisuorittamisen takana voi oikeasti olla, jolla mä pystyn niin käymään keskustelua taas niin laajemmin, syvemmin ja kysy siltä ihmiseltä, että huomaatko sä? Onko sä miettinyt, vaikuttaako tämä? Kyllä, tosi hyvä, että avasit noita. Mulle jotenkin niin kuin esihenkilönä on tullut myöskin yksi, voisi sanoa, että niin monta oivallusta tässä alisuoriutumisen johtamisessa ja tähän teemaan liittyen. Ja yksi on ollut mun mielestä myöskin näihin liittyen, näihin skeemoihin ja traumoihin ja jne, niin se, että mä voin ymmärtää ja kuulla ja keskustella asioista, vaikka mulla ei olisikaan kokemusta
asiasta ja se on ihan ok. Kyllä, kyllä, juurikin näin. Kyllä, mutta silloin me ollaan taas siellä niin kuin ihminen ihmiselle. Mm. Ja eihän mä voi tietää, mikä jollakin on, mutta mä voin niin kuin nähdä mielessäni semmoisen niin kuin vähän niin kuin kartan, että siellä voi olla erilaisia syitä, mutta ymmärtämällä, olemaan empaattinen, Kyllä. kysymällä, tarjoamalla tukea. Ja ei tarvitse olla koulutettu terapeutti, eikö näin? Ei tarvi, ei. Tämä on musta ihan niin kuin, tämähän on meidän ihmisyyttä, Kyllä. josta me tullaan tosi paljon siihen organisaatiokulttuuriin. Eilen keskustelin yhden asiakkaan toimitusjohtajan kanssa ja johtoryhmän jäsenten kanssa, niin mä nostan siitä heidän kulttuurista ihan sinne kärkeen empatia. Se leimaa vahvasti heidän kulttuuria. Hmm. Jolloin siellä puhutaan asiasta. Siellä puhutaan myös niistä henkilökohtaisen elämän asioista. Ja ihmiset uskaltaa sanoa, mulla on vähän vaikea tilanne, mulla on vähän vaikea tilanne kotona. Ne uskaltaa sanoa, koska se on empaattista se heidän kulttuuri. Mutta sitten jos me ollaan hyvin tämmöisessä niin kuin vaativassa ympäristössä, missä johdetaan tosi paljon numeroilla, tietyllä tyyppisillä niin kuin muilla mittareilla, johdetaan aika klassisesti ylhäältä alas ja vaaditaan joka kerrokselta, niin siellä ei välttämättä ole sitä empatiaa, jolloin siellä ei ole sitä uskallusta ihmisten puhua asioista. Et voidaan ehkä puhua jollekin omalle lähiesihenkilölle, mutta se, että ihan sinne niin kuin johtoon asti, niin välttämättä ei. Voidaanko semmoisessa hyvin tuloskeskeisessä organisaatiossa, kulttuurissa johtaa alisuoriutumista hyvin? Voidaan, kun siihen tuodaan se niin kuin, ymmärrys siitä, mistä nyt ollaan puhuttu, että mitä kaikkea alisuoriutuminen voi olla ja mitä kaikkea se takana voi olla ihmisellä. Ja se, että me niin kuin sallitaan, vahvistetaan ja valmennetaan esihenkilöitä kohtaamaan ihmiset. Kyllä, silloin voidaan. Silloin me yhdistetään tämä vahva tuloskeskeisyys, että eihän ole toisiaan poissulkevia. Kyllä. Aika paljon nyt puhut siitä myöskin, että ihminen voi oppia ja ne on niin kuin taitoja. Voiko sitä jollain tavalla sanoa, että tämä on enemmän taitoasia kuin rohkeusasia? Kummalle se kääntyy vai onko nämä niin kuin 50-50? Toki se on molempia, mutta mä ajattelisin näin, että se auttaa olemaan proaktiivinen ja rohkea, kun on taitoja. Eikö tämäkin on meille ihmisille ja inhimillistä? Että jos mä en osaa jotain, niin mä en lähde tästä nyt pelaa tennistä jonkun porukan kanssa, joka on 20 vuotta pelannut, koska mulla ei ole taitoa, vaikka mä olisin kuin rohkea, että mä voin mennä sinne. Mutta ei sit tule mitään. Et kun meillä on taitoja, kun meillä on ymmärrystä, meillä on jotain semmoista. Mä viittasin näihin, niin kuin, mä puhun niistä nyt työkaluina, vaikka tämä coaching-tyyppinen tapa niin kuin keskustella tai non-violent communication. Nämä oikeasti auttaa. Ne on taitoja. Että kun mä oon näin nyt valmentanut vaikka tuon non-violent communication, tietyn tyyppinen puheeksi ottamisen malli, niin erinäköisiä yrityksiä ja organisaatioita, niin kyllä se kaikki niin kuin osallistujat sanoo, että tämä helpottaa äärimmäisen paljon. Että miten minä otan tämän puheeksi, mihin mä nojaan, mitä ne on ne faktat, mistä mä aloitan, mitkä liittyy siihen alisuoriutumiseen. Ja sitten kun on lähtenyt käyttää sitä, niin sieltä tulee se palaute, että jonkun henkilön kanssa vaikka niin kuin se on jatkuvasti johtanut semmoiseen niin kuin, vähän niin kuin ristiriita konfliktitilanteeseen se puheeksi ottaminen suoriutumisesta. Se onkin yhtäkkiä ollut erittäin hyvä keskustelu. Voisiko suoraviivaistaa sillä tavalla ja sanoa, että organisaatioissa kannattaisikin aloittaa sen kautta, että annetaan ihmisille taitoja, niin kuin koulutetaan. Sen sijaan nyt, että sanotaan, että teidän pitää olla rohkeampia, että menkää vaan ja ottakaa puheeksi ja niin kuin välittäkää alaisistanne. Onko se niin suoraviivasta koulutuksen kautta rohkeutta?
Kyllä mä sanoisin, että se on niinku se reitti. Ei se, että sanotaan, että oot rohkeampi. Niin sehän on vähän semmoista, että kun mä oon rohkea, niin olkaa tekin nyt vaan. Ja miksi et sä nyt pysty olleen? Me ollaan kaikki omanlaisia ihmisiä, ne esihenkilöt ja johtajat mukaan lukien. Mä en vaan tiedä välttämättä esihenkilöä, mitä mä teen ja mitä mä teen. Ja mua vaikka pelottaa se toisen reaktio, tai mä en oikein tiedä niin kuin, miten mä sanotaan sen alisuoriutumisen. Mä en tiedä, voinko mä puuttua vaikka siihen hygienia-asiaan. Mä en tiedä, miten mä otan esiin alisuoriutumisen silloin, jos ei olekaan mitattavia tavoitteita. No onkin enemmän vaikka tämmöistä henkilön tehtäviin kuuluu kehittää tätä asiaa ja viedä, että miten mä otan sen esiin. Kyllä mä sanoisin, että ne taidot. Taidot tuo sen rohkeuden, koska se tuo sen varmuuden. Että hei, mä tiedän, miten mä teen tämän. Ja mä lähden. Ja sitten kukaanhan ei se tuo niinku yhdellä kerralla. Mutta että mulla on jotain, mitä mä harjoittelen esihenkilöä. Että annetaan myös esihenkilön lupa harjoitella. Ja näin taisi itsemme luvan harjoitella. Ehkä se ei mene heti maaliin. Huomaa itse, että tästä tuli stiplu. Sen sijaan, että mä olisin puhunut faktoista, mä puhuinkin huulopuheista. Eikö niin? Mä oon kuullut, että sä et ole tässä nyt suoriutunut. Täysin punainen vaate. Ikinä ei saa tehdä. Hei, mennään tällä aasinsillalla siihen. Miten se tehdään oikein? Miten alisuoriutumisesta keskustellaan? No, ei kuulopuheista puhuta ainakaan. Joo, joo. Mitä muuta tulisi välttää tai ehdottomasti tehdä? Kuulopuheita tulisi välttää ja sitten tämmöistä omia johtopäätöksiä, että hei, että mä luulen, että tässä on kysymys tästä. Tämmöisiä pitäisi välttää. Pitäisi välttää arvostelua ja varsinkin semmoista, että se kohdistuisi henkilön persoonaan. Pitäisi välttää sitä, miten sä siinä kohtaamistilanteesta, että sä et mene siihen esihenkilöön sun puhelimen kanssa, läppärin kanssa, istut tälleen sivuttain, katot tänne, ja täällä mä katon näitä sun lukuja. Ei muuten mene hyvin. Mitä tää tekee vastapuolelle? Että silloin kohtaa ihmistä. Ja sitten ehkä yksi vielä tuohon, mitä välttää, on se, että sä oot esihenkilölle päättänyt etukäteen, mistä on kysymys ja mitä asialle pitää tehdä. Älä tee sitä koskaan, koska vasta sen keskustelun kautta sä pääset selville, mistä se alisuoriutuminen johtuu tai voisi johtua. Muuten sä teet oletuksen. Kyllä. Eli nämä on siellä nyt, älä tee näin. Tuosta kysymyksenä, kun sä aikaisemmin puhuit, että se valmentava johtaminen on ollut tosi hyvä ja kannattaa kysyä ja sitten ei kannata tehdä oletuksia tai päätöksiä, mutta kannattaako tuoda jotain konkreettista ja mitä se konkreettia voi olla? Joo, eli se keskustelu alisuoriutumisesta, niin sen tulisi aina lähteä liikkeelle faktoista, tosiasioista. Eli siitä, että mitä ne on ne asiat, ne merkit, mitkä todentaa sen, että on alisuoriutumista. Eli esihenkilön täytyy ne kerätä itselleen. Että siellä on vaikka ne mitattavat tavoitteet, että niissä tietyissä, kaikissa on jäljessä, ei ole päässyt niihin. Siellä voi olla sitä, että tietyt sovitut kehitysasiat tai jotkut asiat, mitä pitäisi viedä eteenpäin, ei ole toteutunut. Siellä voi olla sitä käyttäytymistä. Ja sitten kun me mennään tänne käyttäytymispuoleen sinne, mikä ei ole tämmöistä mittareilla tai jollain ajallisilla elementeillä havaittavissa, ideaalisesti täytyisi olla esihenkilön omia suoria havaintoja. Eli esihenkilö on itse vaikka havainnut siitä henkilön käyttäytymisestä tai toiminnasta jotain. No, vähän nyt riippuen, miten on organisoitu ja minkä tyyppisistä tehtävistä kysymys, niin esihenkilö ei välttämättä ole niitä suoria havaintoja. Mutta silloin on tärkeää, että esihenkilö kerää niitä useammalta kuin yhdeltä henkilöltä. Eli se, että jos joku tulee sanoa, että toi tyyppi ei toimi niin kuin me ollaan sovittu, niin se ei voi olla se, minkä pohjalta esihenkilö menee käymään
keskustelun alisuoriutumista, vaan sitten ensihenkilön täytyisi selvittää lisää, oikein mistä on kysymys, onko muutkin havainnut tämän. Eli aina liikkeelle tosiasioista ja omista suorista havainnoista. Koska jos siihen tullaan sillä, että hei, mä huomaan ja mä oon nyt miettinyt, että tämä johtuu tästä tai mä oon kuullut, niin se johtaa puolustusreaktioon ihmiselle. Eli siitä lähdetään liikkeelle. Tästä tulee mun mielestä mielenkiintoinen sivujuone, joka monesti tässä alisuoriutumisessa tulee aina esille. HR. Monestihan tätä halutaan myöskin ulkoistaa HR:lle, että kun te olette nyt tämän asian asiantuntijoita ja käytte näitä keskusteluja paljon ja tiedätte, miten tämä homma tehdään, niin voisit sä käydä tämän keskustelun mun puolesta. Mutta silloinhan mennään just siihen niin kuin kuulopuheisiin, hearsay-asiaan, koska ne eivät ole siinä ytimessä niin paljon kuin sen esihenkilön kuuluisi olla. Joo, ei. Siis kyse on esihenkilö, joka pitää käydä se keskustelu. Että sitä ei voi käydä HR. Se kuuluu esihenkilön tehtäviin ja vastuisiin. Ja sehän on esihenkilön velvollisuus ja esihenkilön oikeus. HR:llä on tärkeä rooli siinä, että niin kuin on paikallaan ne prosessit. Eikö niin? Että jos on sitä pidempään jatkunutta alisuoriutumista, niin mitä sitten tehdään, jos tilanne ei parane erinäköisistä toimenpiteistä niin huolimatta. Siinä tulee HR tosi vahvasti, että mitä on niin kuin mietitty, niitä vaihtoehtoja sitten, miten se polku menee siitä eteenpäin. Ja toki HR:llä on tärkeä rooli olla sen esihenkilön sparraaja, koska esihenkilöhän tarvitsee näitä, sitä tukea, että hei, mulla on tämmöinen tilanne ja mä nyt en ihan varma, mitä mä teen. Ja mä en ole ihan varma, voiko mä puuttua tähän. Niin siinähän HR on tosi tärkeä rooli. Ehkä tässä AI-ajassa voisin kannustaa myöskin kuitenkin keskustelemaan sen HR:n kanssa sen sijaan, että ChatGPT:ltä kysyy. Sanotaan tämä nyt ääneen. Joo. No se ChatGPT tai mikä tahansa niin kuin muu, niin sen kanssa voi käydä keskustelua. Samalla se ei tunne sitä, mitä siellä yrityksessä on mietitty, miten ne prosessit menee, mitä tukea on tarjolla, mitä vaihtoehtoja, miten me mennään sitten tästä eteenpäin. Et toki se on sille esihenkilölle hyvä sparrikumppani, hei, mulla on tämmöinen tilanne. Mä koen itse vaikeaksi tämän. Mutta ei se pysty kertoa sitä, että organisaatiossa on vaikka mietitty, että jos on alisuoriutumista, niin me lähdetään myös katsoa, voiko henkilön toimenkuvaa muuttaa. Olisiko sillä henkilöllä jotain muuta meillä tarjolla, jos kuitenkin on niin hyvä tyyppi, on hyvää osaamista, mutta se ei vaan nyt niin sovi tähän tehtävään. Tai sitten jos on sellainen tilanne, että ei ole niin vaihtoehtoa siellä organisaation sisällä, niin miten sitten se exit tapahtuu? Ei se ChatGPT kerro sitä. Ei, ja saattaa myöskin olla, että se vahvistaa sitten tätä omaa ajatusta siitä, että näinhän minun kannattaisi toimia, eikö niin? Niin sitä ehkä kannattaa jollain tavalla sitten miettiä myöskin, mutta tämä on sitten iso toinen keskusteluaihe. On joo, mutta kyllähän nyt sanotaan vielä loppukaneetiksi, että se haastehan nyt tekoälyssä on se, että se lähtee myötäilemään sua liikkeelle, että se ei haasta. Että tästähän oli hyvä kirjoitus yhdellä psykoterapeutilla siitä, että ihan terapian maailmassakin, niin että terapeutitkin saattaa liikaa myötäillä ja vaan niin kuin ymmärtää. Kuitenkin ihminen pystyy haastaa, mutta se tekoäly ei välttämättä pysty haastaa. Et sitä me niin kuin tarvitaan, että me uskalletaan niin kuin haastaa itseämme omaa ajan. Me tarvitaan joku, joka on meille se peili ja haastaa mua. Ja siinä voi olla vaikka se HR tämmöisenä sisällään niin kuin tukena ja neuvonantajana ja sparrikumppanina. Okei, sä oot miettinyt noin, mutta hei, miten tämmöinen kulma? Juuri näin, ehdottomasti. Käännetään vielä tämä pöytä toisinpäin. Mennään sinne istumaan sille alisuoriutujan penkille. Mitä siinä tapahtuu? Miten tämä psyykkinen kuormitus kasvaa, mieliala laskee? Mikä se prosessi siellä on? Mä ajattelen niin, että aika pitkälle lähes jokainen, joka ei suoriudu, tietää sen itse. Ellei ole niin, että sun työnkuva on
Sitä ei ole kunnolla määritelty, eikö niin? Sun roolia ja vastuuta ja odotuksia. Niin kyllä ihminen tietää itse, että mä en nyt suoriudu. Ja sen takia me tullaan tähän, että se on myös välittämistä, että esihenkilö ottaa sen puheeksi, eikä jätä sitä ihmistä yksin. Koska mitä pidempään se tilanne jatkuu, niin se on sille ihmiselle tosi vaikeaa ja tosi raskasta. Ja sehän voi aiheuttaa tämmöistä taas riippuen ihmisestä ja persoonasta ja skeemoista, että mitä mä alan sitten tekemään. Lähdekö mä niinku sijaistekemään jotain, että mä yritän näyttää, että mä teen kuitenkin hyviä juttuja. Ja sitten se fokus katsoo niistä, mitä sut odotetaan, vaikka tuon konsultointimaailmassa tai jossain muualla asiantuntijaorganisaatiossa tätä on tosi paljon. Vai se henkilö vaan niin kuin yrittää parhaansa, ei saa aikaan sitä, mitä odotetaan. Sitten jos on vielä tämmöinen tosi tuloskeskeinen organisaatio, missä on niin kuin ne mitattavat tavoitteet, joita katsotaan ja katsoo vaikka yhdessä, vaikka se joku myyntitiimi. Mitä jos mä oon viikko toisensa jälkeen mä oon siellä hännillä? Miltä tuntuu mennä siihen viikkopalaveriin tiimin kanssa? Tämä on joku muu niin kuin asia, mikä liittyy siihen alisuuteen. Ihminen tietää sen itse ja se on äärimmäisen kuormittavaa. Ja se kuormitus kasvaa, pitää pitemmälle sitä aikaa menee. Ja sitten just, että osa alkaa tekemään sitä sijaistekemistä, osa antaa periksi, niin kuin ikävällä tavalla, että okei, no mä oon nyt sitten meidän tiivi huono, mutta mitä se tekee psyykeelle? Se vie mielellään alas. Ja sitten se voi vaikuttaa siihen, että se niin kuin kyky, en mä sano välttämättä, mutta kyky, edes niin kuin lähtee kehittämään sitä omaa työtä. Ei jaksa, ei pysty. Ei välttämättä halua kohdata kollegoita, eli se vaikuttaa työyhteisöön, eli alkaa niin kuin välttelee muiden niin kuin työkavereiden kohtaamista. Alkaa tulla sairausplussa-aloja, koska jos me mennään ihmisten psykologisiin perustarpeisiin työssä, ne 3. Autonomia, että mulla on tietty määrä asioita siinä työssä, että mulla on se hallinnan tunne, yhteenkuuluvuuden tunne. Mä oon osa jotain porukkaa tai jotain tiimiä tai mulla on työpari. Mä oon osa tätä yhteisöä. Ja sitten on se 3. Oppimisen ja onnistumisen tunne. Niin jos ei ole onnistumisen tunnetta, niin se on raskasta. Ja voi johtaa vaikka uupumukseen. Niin jo selkeästi noin muut alkaa katoamaan vähän sitä ympäriltä myöskin. Joo. Ehdottomasti. Ja tämä selkeä niin kuin kierrehän tässä on, että mennään vaan syvemmälle ja syvemmälle. Ja kyse saattaa olla siitä, että puhuttiinko tästä asiasta riittävän aikaisin. Joo, kyllä. Puhuit sitten työyhteisöstä ja miten siellä se vaikuttaa siihen. Meneekö se niin, että niin sanotusti tämmöinen yksi mätä omena pilaa koko korillisen? Onko tämä niin kuin, onko tämä oikein ja onko tämä hyvä tapa ajatella tätä asiaa? Se on ihan oikein suuntainen. Ja se, miten se pilaa sitä kautta, että esihenkilö ei puutu siihen. Ei sitä kautta, että se henkilö alisuorit, vaan sitä kautta, että se esihenkilö ei puutu. Silloin muut ihmiset siinä työyhteisön ympärillä saa semmoisen kuvan, että aha, täällä ei ole väliä, miten sä teet työs ja suoriudutko sä. Eli ei se alisuoriutuja pilaa sitä, esihenkilö pilaa sitä. Just tämä. Sillä, että hän ei puutu siihen. Täällä meillä ei välitetä, mä en välitä, meillä saa tehdä näin. Joo. Jos toisaalta Tehkää tehdään mitä noin, niin miksi en mäkin? Niin. Miksi mun pitää kerta toisen jälkeen niin tehdä parhaan, niin ei sillä näköjään väliä. Sehän se voi rapauttaa sitä niin kuin ihmisten semmoista tiedätkö, niin kuin eteenpäin pyrkimistä ja hei, tehdään meidän duunit hyvin ja kehitytään ja halutaan kehittyä ja tsempataan toisen, niin se rapauttaa sitä. Kyllä. Tai sitten jos työyhteisössä jopa tiedetään, että ihmisellä menee huonosti vaikkapa henkilökohtaisessa elämässä, niin
Niin eikö toi esihenkilö nyt niinku välitä Joo, tästä ollenkaan? joo, Miksi kyllä. miksi tätä kissaa ei nosteta pöydälle? Joo, ja sitten ne alkaa tukea ne työkaverit ympärillä, eikö niin? Jolloin sitten se voi johtaa semmoiseen, että, ja sehän on inhimillistä ja se on hienoa ja se on tarpeellista, me tuetaan Mm. työkavereita. Mutta silloin siinä voi käydä niin, että työkaverit ottaa semmoista roolia, kun kukaan muu ei ota sitä roolia. Että vähän niin kuin, että no on tää nyt kummaa, että no me nyt sitten tuetaan sua. Ja sitten alkaa semmoinen niin kuin puhe siellä, että miksi tämä henkilö tee mitään, niin kuin sanoit. Mikä tämä juttu on? Eikö täällä oikeasti välitetä ihmisten hyvinvoinnista? Et eihän tämä voi olla näin. Sitten ne on HR-yhteydessä. Että meillä on tämä tämmöinen tilanne. No, eihän HR voi vaikuttaa siihen päivittäisjohtamiseen esihenkilöiden työhön. Tiedetäänkö siellä työyhteisössä aina ennen kuin esihenkilö tietää tämän alisuoriutumisen? Ei välttämättä. Se riippuu tosi paljon siitä, niin kuin mitä se organisaatio tekee. Silloinhan esihenkilö tietää varmaan niin kuin ensin, eikö niin, silloin kun on ne mitattavat tavoitteet, että ne pystytään todentamaan euroja, prosentteja, mitä se niin kuin onkin. Sitten kun me tullaan tänne puolelle, mikä ei ole tämmöisiä kovia niin kuin mittareita, niin siellä voi olla niin, että työkaverit niin kuin tiedostaa ja huomaa sen ennen kuin esihenkilö. Kyllä. Ja eikö se ole niin kuin paljon myöskin siitä kiinni siitä, jotenkin mä itse sen potentiaalin kautta myöskin katsoin, että mikä se ihmisen potentiaali on, mihin se voisi pystyä. Toki sehän pitäisi olla linjassa niiden tavoitteiden kanssa totta kai, mutta voi olla, että siellä työkaverit vielä tuntee sen potentiaalin, ainakin joissain tapauksissa paremmin. Totta kai esihenkilöhän pitäisi tuntea se hirveän hyvin, mutta se on mun mielestä, niin kuin, jos siihen potentiaalin ymmärrykseen pääsee kiinni, niin se on hieno juttu. Joo, se on ihan äärimmäisen tärkeää, niin kuin mä taisin tuossa alkupuolella sanoa, niin mä uskon tosi paljon siihen, että jokaisessa on potentiaalia. Joskus se on piilossa, henkilö ei itsekään välttämättä tiedosta, eikö niin? Mutta työkaverit ympärillä voi nähdä. Tai se henkilö voi parhaassa tapauksessa nähdä ja antaa siitä palautetta. Mutta niin kun, tämä, mitä ollaan puhuttu, että se ihmisen kohtaaminen ihmisenä, että myös se, että ajatellaan, että hei, että tuossa tyypissä on varmasti potentiaalia. Mikä se on se potentiaali? Koska parhaimmassa tapauksessa silloin voidaan tulla sellaiseen tulokseen, että tuunataan tässä sun toimenkuvaa, kun selkeästi sun potentiaali on täällä. Oma kokemus on niin tämä, että sieltä konsulttimaailmasta, että joka ikisessä on potentiaalia. Mutta se välttämättä ei tule siinä tietyssä tehtävässä esiin. Tai se ei tule siellä konsulttiorganisaatiossa esiin. Hän ei itse asiassa sovi sinne, koska hänen lahjat ja vahvuudet on jotain toisenlaista. Ja silloin me tehdään palvelus ihmiselle, kun me käydään tästä keskustelua potentiaalista. Toi on varmaan todella hyödyllinen lähtökohta ylipäätään siihen, että voi kehittyä suorituksen johtamisessa ja alisuoriutumisen johtamisessa, että niin kuin näkee, se on semmoinen positiivinen ihmiskuva, että kaikissa on potentiaalia. Että jos on semmoinen, niin kuin en luota ihmisiin, kaikissa ei ole potentiaalia ihmiskuva, niin kyllä aika hankalaksi muuttuu tämä kuvio. Muuttuu. Otetaan loppuun vielä muutama vinkki eri näkökulmista. Ei jää. Otetaan sille esihenkilölle pieni vinkki. Miten sä niin kuin auttaisit häntä ottamaan jonkun asian puheeksi, jos hänellä on nyt semmoinen paha, vaikea tilanne, alisuoriutumistilanne, niin miten sä auttaisit häntä nyt menemään eteenpäin siinä? No mä lähtisin niistä, että se henkilö niin kuin kävisi läpi, mitä ne on ne tosiasiat ja ne suorat havainnot. Ja sitten siitä, että jotenkin hän voisi niin kuin ajatella sitä, että nyt ei ole kysymys siitä, että hän menee ikään kuin antamaan noottia henkilölle, että sä et ole alisuoriutunut, vaan siitä, että menee keskustelemaan, että hei, tämmöinen tilanne, mistä tämä mahtaa johtua. Eli ymmärtämään. Ei puuttumaan alisuoriutumiseen, koska kuulostaa myös kauhean kovalta, vaan enemmänkin, että hei, mä menen ymmärtämään, että mistä tämä tilanne johtuu, mikä tämä tilanne on. Ja mä menen auttamaan.
Ja jos palaa siihen niin nonviolent communication malliin, niin siinä on 4 vaihetta. Se lähtee niistä tosiasioista ja suorista havainnoista, minkä jälkeen esihenkilö sanottaa oman tunteensa. Että hei, mä oon huolissaan susta. Tai mä oon vähän hämilläni. Ja miksi hän sanottaa oman tunteensa on se, että silloin hän luo siihen sen ilmapiirin, että me ollaan ihmisiä. Mulla on tunteita ja sulla on tunteita. Ja niistä on ok puhua. Ja 3. vaiheena esihenkilö kuvaa sitä, miksi tämä on tärkeää, minkä minä otan puheeksi. Minkä takia sinun suoriutuminen on tärkeää. Että se on mulle esihenkilöön vaikka tärkeää, että mulle on tärkeää, että sä onnistut sun työssä. Meidän tiimille on tärkeää, että jokainen onnistuu työssä. Eli vähän nyt perustelu sille, miksi mä otan tämän puheeksi. Ja viimeisenä esihenkilö esittää pyynnön, kääntää peilin. Esihenkilö ei sano, nyt mä odotan, että sä kiinnität tähän huomiota, ja tässä sun pitää parantaa, ja tässä sun pitää tehdä toisin. Vaan esihenkilö kääntää peilin ja sanoo vaikka, että hei, mä pyydän, että kerron mulle vähän, että mihin tää liittyy. Ja sitten esihenkilö hiljaa. Hiljaa. Tämä on vaikea paikka. Jos puhutaan sitten rohkeudesta ja taidosta ottaa puheeksi, niin 3. vaikein asia on se, että esihenkilö malttaisi tässä kohtaa pysähtyä ja olla hiljaa. Vaikka sen klassisen 2 minuuttia tämä hiljaisuuden harjoittelu. Koska sen toisen ihmisen täytyy saada aikaa sulatella, mitä hän kuuli. Funtsia ehkä, joo. Mihin tämä liittyy, miten mulla menee, miksi mulla on vähän vaikeaa suoriutua töissä. Ja taas ihmiset on persoonaltaan erilaisia, joku oikeasti tarvitsee sitä aikaa pohtia. Niin sitten jos se esihenkilö vaan jatkaa sitä juttua, niin se toinen ei saa tilaa. Näin. Tämä olisi se vinkki. Erittäin hyvä. Todella hyvä. Otetaan vielä sieltä organisaatio- ja ehkä HR-näkökulmasta. Mikä semmoinen yksi rakenne tai käytäntöprosessi voisi auttaa esihenkilöitä onnistumaan alisuoriutumisen johtamisessa paremmin? No ylipäänsä se, että se on olemassa se prosessi sillä niin kuin suorituksen johtamisella ja alisuoriutumisen johtamisella, että se on olemassa. Että mitä vaiheita siinä on, mitä tapahtuu, kuka tukee missäkin vaiheessa, mikä meillä on alisuoriutumisen määritelmä, koska ne on erilaisia erilaisissa töissä ja tehtävissä ja tiimeissä ja toimialoilla. Että se on niin kuin olemassa. Tämä on meidän yksi kans, jos kysyy näitä, että mikä tässä on vaikeaa. Tämäkin nousee aika sinne kärkeen, että en ole ihan varma, mikä meidän suorituksen johtamisen prosessi on. Siinä ollaan aika heikoilla jäillä sitten. Vaikea mennä eteenpäin esihenkilöön. Erittäin hyvä. Loistavaa. Tämä on kyllä mun mielestä mielenkiintoista hyvää konkretiaa. Olet tuonut tähän niin kuin vähän eri näkökulmista ja mun mielestä myöskin rikastanut tätä keskustelua alisuoriutumiseen liittyen. Itsekin sain tässä niin kuin muutama uuden näkökulman ja sitä niin kuin tietysti odotti ja toivo, mutta aina sitä ei tiedä tämmöisestä tutusta aiheestakaan, että mitä sieltä tulee. Mutta tästä tuli tosi paljon. Anne, kiitos hyvistä sanotuksista. Kiitos palautteesta ja kiva, että sä sait tästä jotain itsellesi uutta myös. Kyllä, mähän teen tätä ihan niin kuin itsekkäistä syistä myöskin oma oppimisen kannalta. Niin mä uskon, että muutkin oppii sitä kautta. Ja Anne, missä sua voi seurata sun jos haluaisi vielä oppia lisää alisuoriutumisesta tai muusta, niin onko jotain semmoista kanavaa tai tapaa, mitä kannattaisi tehdä? Pyytää mut valmentaa aiheesta. No niin, se on suoraviivainen. Mä oon ehkä enemmän niitä ihmisiä, että mä niinku aidosti uskon semmoiseen niinku yhdessä tekemiseen ja yhdessä harjoitteluun. Ja niinku tähän liittyen niinku oman kokemuksen perusteella niin paras palaute on tullut semmoisista, missä me ollaan harjoiteltu tämän asiakasorganisaation kanssa tätä puheeksi ottamista ja sanottamista ja vähän niitä omia niin kuin ehkä skeemoja, että miksi tämä on mulle vaikeaa. Tämä on yhdessä harjoittelu. Ja sitten tietysti Lifterin kanavilla, Linkkarissa ja muualla. Loistavaa.
pakko kyllä sanoa tähän vielä, että ainakin asiakkaat pitävät sinun lähestymistavasta, että siellä niinku tuloksia ja kiitosta tulee, että toi niinku hyvin käytännönläheinen. Ja sitten mun mielestä sun se kokonaisvaltainen näkökulma tähänkin teemaan niin on mun mielestä semmoinen rikas näkökulma, jota tulisikin käyttää täällä liike-elämän onnistumisen kehittämisessä. Mä niin itse koen, että kun on itse ollut se henkilönä ja johtajana, itse käynyt näitä asioita läpi ja oppinut ja opetellut ja kehittänyt itseään, niin sit varmaan pystyy tuomaan sitä konkretiaa ja semmoista niin kuin kosketusta sinne reaalielämään. Kyllä, se on tärkeää. Kiitos Hanne tosi paljon sun näkemyksen, kokemuksen, osaamisen jaosta. Kiitoksia. Tämä oli kiva keskustelu. Mäkin sain tästä jotain, että nyt täytyy ihan kirjoittaa ylös, että tuli joitakin uusia semmoisia ehkä kulmia, mitä vielä voi huomioida. Kyllä, ehdottomasti. Kiitos myöskin kaikille kuuntelijoille, kun olette kuunnelleet tämän hienon keskustelun tänne loppuun asti. Tsekatkaa hei, jos ette vielä Liftcastia seuraa, niin nyt kannattaa painaa sitä seuraa-nappia sieltä omasta podcast-sovelluksesta ja ehkä sitä kellonkin kuvaa, niin saatte sitten aina notifikaation, kun meiltä näitä jaksoja tippuu. Ja näitähän tippuu tasaisin väliajoin aina. Tosi mielenkiintoisia jaksoja on myöskin tämän jälkeen tulossa, eli kannattaa ehdottomasti meitä seurata. Ja pistä myöskin tätä keskustelua jakoon, niin sun kollegat myöskin kuulee teemasta ja oppii myöskin johtamaan alisuoriutumista paremmin. Liftcastin on tuottanut ja mahdollistanut Lifted Oy. Liftedin tarkoitus on nostaa suomalaisten organisaatioiden johtaminen ja tiimityö maailman huipulle. Jos sä haluat nostaa teidän organisaation johtamisen tai tiimityön seuraavalle tasolle, niin käy tsekkaamassa lifted.fi ja laita mulle viestiä taneli@lifted.fi, niin räätälöidään teille se kaikista vaikuttavin ratkaisu. Jutellaan pian.